Moi! Mä oon Lilli ja mä kerron mediakasvatuksen syventävän kokonaisuuden sisällöstä ja mitä käytiin kaikkea kurssilla läpi. Aiheena meillä oli median vaikutukset, kriittinen ajattelu, tehtiin media-analyysiä, keskusteltiin diginatiivimyytistä ja digitaalisesta kuilusta. Me aloitettiin kurssi median vaikutuksista. Tunnilla keskusteltiin ja tehtiin ryhmissä pohdintaa median vaikutuksista. Ja siellä nousi esiin moni ristiriitaisuuksia. Paljon saatiin keskustelua aikaa just, että useissa asioissa on niinku kaksi puolta. Esimerkiksi puhuttiin paljon kiusaamisesta ja sitten taas siitä vertaistuesta, mitä voi saada internetissä. Ja sitten itse kirjoitin sitten esseessä aiheesta ja totesin myös, että median ne hyödyt ja haitat ei ole mustavalkoisia. Median vaikutukset on sidoksissa tosi paljon lasten ja nuorten ikää ja herkkyyteen, resilienssiin, taustaan ja kokemuksiin. Media voi toimia vahvasti semmoisen identiteetin rakentajaan ja olla tosi merkittävässä osassa identiteetin rakentumista. Varsinkin tietyssä teini-iässä ja lapsuudessa. Mediasta voi nousta esimerkiksi idoleita, mielipiteitä, näkemyksiä, joihin on helppo samaistua, josta voi löytyä, nuori voi löytää sellaista omaa tarttumapintaa ja löytää omaa itseään niistä aiheista ja omia kiinnostuksen kohteita. Ja ne voi muokata sitä omaa persoonaa myös, että media voi vaikuttaa koko loppuelämään sillä, että jos vaikka nuorena löytää sieltä jonkun suuren idolin ja ihanne elämäntavan vaikka tai jonkun semmoisen asian, minkä haluaa antaa myös vaikuttaa omaan elämään. Voi löytää oman semmoisen yhteisön tai kaveriporukan tai ihan mitä vaan. Ja se voi muokata myös tosi paljon koko elämän katsomusta. Netistä voi löytää paljon vertaistukea, voi löytää jonkun asian, että mistä sitten tajuaa pitävänsä, että hei, mua nyt kiinnostaa nämä keppihevoset. Ja nämä keppihevoset on nyt se juttu, mitä mä haluan nyt sit harrastaa ja mitä mä haluan tehdä ja mä haluan keskustella niistä netistä. Ja se voi olla sellainen tosi positiivinen asia, mikä saa ihmisen vaikuttumaan. Sitten kirjoitin myös siitä, että miten erilaisten nettipersoonien ja nimimerkkien takaa voi kokeilla erilaisia niitä persoonia. Ja tämä voi olla ihan hyvä asia ja toisaalta turvallinen ympäristö tutustua itseensä ja kokeilla vähän niitä omia rajoja ja peilata vähän sitä, mitä muut ajattelee näistä sun omista ajatuksista. Ja sitten taas toisaalta se, että pystyy kätkeytyä sinne jonkun nimimerkin taakse, niin se sit voi taas tuoda sit enemmän kiusaamista ja muuta, kun ei tavallaan puhu omasta puolestaan, vaan puhuu sen nimimerkin takana. Että tässäkin taas kaksi puolta. Sitten myöskin se, että media voi olla kanava tutustua itseensä. Sitten voi olla myös, media voi olla tosi painostavaa, ja sitten se voi esimerkiksi antaa vääränlaisia just kehonkuvia, oletuksia, että minkälainen elämä, jonkun muunlainen elämä olisi normaalia ja tavoiteltavaa. Ehkä tälleen aikuisena esimerkiksi se, että näkee Instagramissa, kun kaikkien kodit on siistejä ja lapset hymyilee ja käyttäytyy hyvin ja sitten kun oma koti ei välttämättä ole aina siisti ja sitten siitä saattaa tulla just niitä paineita, että pitäisi pystyä elämään niin kuin noin muut elää. Sitten puhuttiin tuosta kriittisyydestä. Ja kriittinen ajattelu on tosi keskeinen osa sit medialukutaitoa. Mua itseäni puhutteli se Louis Althusserin kriittinen yhteiskuntateoria, että koulu ylläpitää eriarvoisuutta ja ehkäisee itsenäistä ajattelua.
Ja Althusserin mielestä ihmiset ovat yhteiskunnan sanelemien sääntöjen orgia joka tapauksessa, eikä kellään olisi vapaata tahtoa. Tämä oli mun mielestä tosi mielenkiintoinen ajatus. Ja harmikseni en kyllä nyt löytänyt niin kuin ainakaan suomen kielellä hirveästi siitä netistä enempää lähteitä. Kriittinen ajattelu, se on vaikeaa. Se vaatii tosi paljon semmoista tiedostamista, tosi paljon semmoista omaa ajattelua. Ilman semmoista ymmärrystä ja tietoa on vaikea käsitellä mitään asiaa kriittisesti. Aiheesta, ainakaan sellaista aiheesta, mistä ei tiedä yhtään mitään, on niin kuin vaikea olla kriittinen. Mä ajattelin myös sitä, että esimerkiksi mä en pystyisi suhtautumaan kriittisesti, jos joku kertoisi mulle jostain kenguruiden lajityypillisestä käyttäytymisestä, ellei sitten joku kerro jotain aivan absurdia, että kengurut rakentaa itse omat talonsa. Mutta periaatteessa mä en pysty, jos en mä tiedä mitään kenguruista, niin mun on tosi vaikea myöskään olla kriittinen semmoisten loogiselta kuulostavien asioiden suhteen. Mutta jos joku sanoo, että on Suomessa nyt nähnyt takapihalla vaikka kengurun hyppimässä, niin mä pystyn ajattelemaan siitä, että se ei todennäköisesti ole tapahtunut. Tai vaikka mä saisin videopätkä, missä näytetään, kun kenguru hyppii jonkun talon takapihalla, niin se, että se olisi Suomessa tapahtunutta, niin en uskoisi sitä. Ja se olisi niin kuin, se tuo sitä just, että tavallaan, että vaikka mulla ei ole siihen mitään faktapohjaa, niin mä perustan sen semmoiseen tietynlaiseen maalaisjärkeen ja omaan ajatteluun sen mun oman kriittisyyden. Mutta kriittinen ajattelu on siitä vaikeaa, että esimerkiksi lapset ja nuoret on vielä kuitenkin niin kehittymättömiä sen oman harkinnan kanssa, että ei osaa välttämättä ajatella silleen, että joku video vaikka minkä näkee, että se ei välttämättä ole kuvattu siellä, missä se sanotaan, että se on kuvattu, tai kun ei ymmärretä sitä, että kuinka paljon esimerkiksi videomateriaalia pystytään niin kuin liittämään, tai se, niin kuin, että pystytään vähän leikkaamaan liimaa, että ne voidaan irrottaa täysin siitä asiayhteydestä, ja sitten se saadaan vaikuttamaan paljon uskottavammalta kuin mitä se oikeasti on. Sitten kriittisestä ajattelusta ajattelen niin kuin kasvattajan näkökulmasta, että on just tärkeää ymmärtää se lapsen ja nuoren lähtökohdat ja valmiudet siihen kriittisyyteen. Se vaatii jonkun verran sellaista ikätasosta ymmärrystä lasten kehityksestä ja sitten myös niistä median käyttötottumuksista, että jos se totuus on se, että lapsi käyttää pelkästään se TikTokia, niin sittenhän se TikTokki alkaa tuntua varmaan siltä, että siellä kaikki on nyt oikein, niin kuin sitä oikeaa relevanttia tietoa, mutta sitten jos on tiedostavampi nuori, joka seuraa vähän uutisia, joka on niin kuin osaa jotenkin ajatella semmoisella tietynlaisella järjellä asioita, niin sellaisen ihmisen tai nuoren kriittisyyteenkin voi ehkä luottaa paremmin. Sitten puhuttiin diginatiivimyytistä. Ja siellä tuntikeskusteluissa tuli selkeästi esille, että kaikki on sitä, lähes kaikki ainakin ollut sitä mieltä, että se todella on vain myytti. Että ei ole sellaista sukupolvea ja ei ole niin, että milleniaalisukupolvi olisi nyt niin kuin täysin osaava ja aukottomasti tiedostaisi kaiken digitaalisuuteen liittyvän. Sitten luin sen Hietajärven tekstin ja Hietajärvi esitti siinä esimerkin, että kun kaikilla ei edes ole pääsyä internettiin, niin se ei niin kuin voi pitää paikkaan, tai siis niin, että se jo tekee sen, että kaikki ei ole samalla niin kuin viivalla sen osaamisen kanssa. Sitten just sitä, että tämä sukupolvi ei ole ominaisuuksiltaan lähtökohdiltaan yhtään sen parempi digikäyttäjä kuin edellisetkään. Nyt vaan teknologian kehitys on tullut niin laajaksi osaksi isoa ihmisryhmää, ettei teknologialta ei vaan voi välttyä. Mun mielestä mediakasvatuksen tulisi alkaa jo koulussa ja sen tulisi sisältyä opetukseen ihan koko oppivelvollisuuden ajan. Sitä tarvitaan nyt, sitä tarvitaan tulevaisuudessa, se on fakta. Se, että media on niin iso osa kaikkien arkipäivää, niin median lukutaitoa tulisi kehittää myös. Median käyttö on myös niin kuin suurelta
osalta teknologisen osaamisen lisäksi sosiaalista osaamista, käytöstapoja, ymmärtämistä, medialukutaitoa ja medialukutaitoa. Sitten sellainen, että jos opetellaan vain itse käyttämään internettiä, niin se ei välttämättä ole sitä hyödyllistä osaamista. Että se, että osaa muokata kuvia tai käyttää Instaa, niin se ei ole mediaosaamista. Se on tietyn alueen, kyllä median alueen hallitsemista, mutta se ei niin kuin takaa, että ihminen on hyvä median käyttäjä, jos se taitaa jonkun tällaisen osa-alueen. Sitten puhuttiin digitaalisesta kuilusta. Digitaalinen kuilu tulee mun mielestä erityisesti vanhusten osalta tai ikäihmisten kanssa niin kuin esille. Ja digitaalinen kuilu voi esimerkiksi vaikuttaa palveluiden saamiseen, terveyspalveluiden käyttöön, käyttötottumuksiin, siihen, että uskalletaanko käyttää jotain palveluita tai muuta, niin voi olla digitaalinen kuilu voi niin kuin jopa silleen vähän lamauttaa jonkun ikäihmisen tietynlaista osallisuutta, kun ei osata käyttää jotain, ei osata varata aikoja vaikka netin kautta. Sitten toi Kaarakainen kirjoitti siitä, että digitalisoituvat palvelut rakentuvat niin sanotun aktiivisen kansalaisuuden varaan ja palvelut hyödyntää lähinnä niitä, jotka ymmärtää viranomaiskieltä, on itseohjautuvia, omaa semmoista informaatiolukutaitoa ja osaa aloitteisesti hakea tietoa ja apua oikeasta paikasta ja osaa huolehtia itsestään. Monille nuorille tämä ei kuitenkaan ole realistista. Kaikki nuoret ei tunne tarpeeksi palvelujärjestelmää, eivätkä ole niin kuin tarpeeksi itseohjautuvia auttaakseen itseään asioissa. Sitten digitaalista kuilua tuottaa myös kielimuuri. Tämä voidaan huomata esimerkiksi vastaanottokeskuksissa, jos monet palvelut, vaikka jotkut ajanvarauspalvelut on digitalisoituneita, niin sitten jos ei löydy omalle kielelle välttämättä sitä palvelua, niin se on tosi hankalaa, tai että sua ei osata auttaa sun omalla kielellä, niin kuin sä et ymmärrä uutisia, sä et ymmärrä, niin kuin, on niin kuin hankala pysyä mukana sen kielimuurin takia. Sitten mun mielestä avainasemassa on se, että tehdään yhdessä ihmisten kanssa, kavennetaan digitaalista kuilua sillä, että otetaan mukaan. Ei tehdä puolesta esimerkiksi asiakkaiden jotain Kela-hakemuksia, niin ei täytetä niitä niillä, vaan täytetään ne yhdessä, opetetaan, ohjeistetaan. Mediakasvatuksen ylipäätään sellainen pääasiallinen tehtävä on mun mielestä digitaalisen kuilun kaventaminen ja poistaminen. Tehdään asiat niin kuin helpommiksi ja helposti lähestyttävimmiksi just sillä, että opetetaan. Ja se tulee usein ilmi just semmoisissa perusasiakastilanteissa.